Ja nyt on koittanut aika astua Celestial Toweriin. Joka nyt loppujen lopuksi on mikään kovin kummoa ja mä vähän yliammuntan. Mutta moro kaikki ja nytten menemme, niin kuin juuri sanoin, niin Celestial Toweriin. Ja tää on aika semi pitkä tää torni. Tai no, olipas taas tyhmästä sanottu. Elikkä korkea. Ja tossa oli hienoin tollanen kierrerappusefekti. Täällä nähdään suhteellisen monta uutta Pokemonia, joista hyvin suuri prosentuaalinen määrä on mahtavia. Ja täältä tulee heti alkuun ensimmäinen, eli Psychic-Pokemoni Elgym. Ja sen tokamuodon statsit on, eli tänne tuosta näkyy, niin hillitön special attack. Aika hyvä special defense. Ja ei nyt HP mikään paha on. Ja Elgym. Sen toisen muodon nimi on Behem. Eli niinku, ei oo mikään kaikkein helpoin nimi. Mut joo, eli toi on niinku, vois sanoa, että vähän samantyyppinen kuin tää Reuniclus, elikkä meidän routalempi. Elikkä siis pure psychic-tyyppiä. Ja ne oppii aika samantyyliset iskutkin. Ja toi on aika mielenkiintoisen näköinen. Et mä tykkään kyllä tosta. Tuo toka muoto on ehkä vielä hienomman näköinen kuin toi ensimmäinen muoto. Ja nyt tuolta tulee toi lentävä pääsiäismuna harava juttu, jossa on jotain erilaisia lotkoja. Niin se BHM on tommonen ruskeen vihreä. Ja se on hienon näköinen. Et ei siitä sen enempää. Tai no, kyllä itsehän sen enempää. Voitais itseasiassa katella vähän, että mitä iskuja ne oppii jatkossa, jos me nähdään uusia. Katsotaan nopeasti, mitä voi oppii. Psychic, Call Mind, ei paha. Okei, sieltä tulee joku matsi ja toi huuteli jotain. Ihan vielä etuutta, katsotaan nopeasti. Toxic, ei paha. Thunderbolt, Shadow Ball, Energy Ball, Charge Beam. Thunder Wave. Et ei pahoi iskuja. Ei pahoi. Ja siellä on Derlingi, joka onkin meille jo tuttu. Ja tää on pelattu nyt enemmänkin itse asiassa tän saman viikon aikana, niin ei meillä ole vaihtunut tää vuoden aikakaan tässä. Ja ei oo tullut vieläkään toi White Postis. Mä tilain sen sunnuntai jo. Ja siinä sanottiin, että 5-7 päivää menee kuljetuksessa, tai siinä postiviritelmissä. Niin jos se olisi lähetetty maanantaina, siinä olisi ollut minimaalinen mahis, että se olisi silloin tullut just siinä 5. päivässä, jolloin mä olin sanonut sen perjantaina. No, ne lähetti sen tiistaina. Eli, ei tietenkään. Ei, se on silleen, että joo, ei enempää. Nyt tulee uusi. Tämä on Litwick. Ja mahdollinen infot onkin tässä. Se oli heti ton BVVn alapuolella. Elikkä Special Attack. Oh man. Ja ei oo paha speedikään. No noi defensetkään ei sinänsä oo pahat, mutta tohon on aika moni juttu superiin, ei se paljon lohduta. Ja se on siis tollanen kynttilä. Se on Ghostfire Pokemon. Että nyt puhutaan siitä tosi paljon. Ja sit siitä kehittyy tommonen ulkovalo. Elikkä tommonen lyhty. Ja sitten viimeinen muoto on kattolamppu, tai sit tollanen kattokruunu viritään, mistä tulee hienot liekit. Ja toi perusväri on liila, ja sitten se shiny-versio on punainen, joka on erikoista. Ois ehkä niin kuin voinut periaatteessa laittaa toisinpäin. Mut tietenkin, jos on joku haamulamppu, niin tottakai se nyt on tällainen liila, koska no, melkein kaikki Ghost-Pokemonit on liiloa, sen näkee sit veristä enää, että onks ne Ghosti vai ei. Mut jotenkin toi on nyt tuli tosi monta siistiä Fire-Pokemonia, niin mä en välttämättä voi sanoa, että onks toi niinku mun suosikki Fire-Pokemon. Mut toi on ihan mielettömän siisti toi tyyppiyhdistelmä. Ja toi on ihan selvästi yksi siisteimmistä Ghosteista ja yksi siisteimmistä Fireista, joka niinku, jos se on kerran molemmissa kategorioissa, niin se nostaa sitä vielä niinku lisää. Toi on ihan mahtavaa, kun katsoin tuot kilpailulle, ja se toi on ihan mielettömän. Katsotaan, mitä niitä iskuja on siellä. Elikkä täältä löytyy. Mitä? No. Ola. Joo, hyvä. Ei täällä ole menossa mitään liian tärkeää, niin mä voin ihan hyvin selittää tää. Ei täältä tyy Psyhikkia, Shadow Ballia, jos joku tahtoo olla
rohkein vetää Sunny Day Solar Beamia. Hit on Flamethrower, Fire Blast. Overheat, Energy Ball. Will-O-Wisp, jos tahtoo pelaa tämmöstä vähän puolustavampaa. Toi itseasiassa voi yllättää aika hyvin tuo Will-O-Wisp. Et mä en oo ite nähnyt kun pelkästään hyökkääviä noit Chandelureja, elikkä se, se on se viimeisen vuoden nimi. Ja sieltä tulee lisää tota. Niin täältä tornista löytyy pelkästään Litwickejä, eli noit lamppuja tai kynttilöitä. Ja sitten niitä, hemmätti mä unoin niitä nimeä jo, Elgyem. Ja taisi olla, että mitä korkeammalle me mennään torniista, enemmän niitä Elgyemejä löytyy. Että siellä ylimmässä kerroksessa niitä taisi löytyä saman verran. Täällä alussa ne taisi olla harvinaisia. Mutta, niin, en me sano 100 varmasti. Mutta niin kuin näette, kyllä niitä löytyy molempia. Niin, sitten katsotaan vielä, onko täällä muita hyviä iskuja. No, Heatwave, jos haluaa pelaa tuplamatseis. Ja Acid, oh, se on ihan mieletön. Joo, eli siis ei todellakaan hyvä. Mitä helvettiä? Inferno, okei. Okay. Eli Power on 100 ja Accuracy on vaan 50. Ja se burnaa vastustajan pakosti. Eli, no siis, jos tykkää burnata vastustajaa ja sä niinku jotenkin luotat, että sä oikeesti osut siihen vastustajaan, niin toi voi olla hyvä. Mutta esimerkiksi muusta jos haluat vaan hirveen tehon, niin sen kun pistät Overheadin, teho 140. Tai sitten Fireblast, teho 120. Tai Flamethrowerikin, niin se on 95. Niin, niin siis jos... No ei tosiaan kyllä mitään jälkeä, kun Flamethrowerik on vaan 5 poweria, toi base power tehottomampi, niin sit täytyy ottaa niinku accuracy 50 pois. Ei siinä oo mitään jälkeä. Ja täällä on Musharnaa, sille ei vaihdettu ollenkaan nimeä tähän enkkuversioon, joka oli sinänsä aika mielenkiintoista, mutta ainakin muistaa paremmin, kun on opetellut se jo sen NS-Japanin nimen, ja sit se ei vaihtunutkaan. Ja nyt täytyy spoilata sen verran, että tässä jaksossa, tai itse asiassa mä sanon se jo viime jaksossa, niin enpä spoilaakaan. No mä spoilaan sen, että me päästään tää torni. Ja ensi jaksossa me mennään salille, joka voi olla eikö siistiä. Ja mulla oli ideana, kun mä puhuin siitä live-selostamisesta, niin mä veikkaan, että mä pystyn tekemään... Oikein tosta itse asiassa opitaan nyt verkkovirtaa oppii Signal Beamin. Eli tarvii enää katsoa BookBytea, joka on fyysiin kuitenkin, kun verkkovirta on pelkkä spesiaali, että ei se halua fyysistellä mitään. Tai lähistellä fyysistellä, oli muuten aika semi-random termi. Niin, täytyy kokeilla tuolla... Niin, ja heitten vielä Uroskorio PX-kissorin 35-leveliseen. Niin, täytyy yrittää tuolla Camtasialla... live-selostaa esimerkiksi jotain näitä salimatseita, tai jotain Elite Fouria, jotain tärkeitä, mutta en mä tiedä, tarviiks tällaista jaksoa, mistä tarvii leikkaa hirveesti. Niin live-selostaa, ja mitä käy? Uraskuori kehittyy. Joo, elikkä tää ois kehittynyt jo 34-levelisenä, mut mä halusin venaa yhden levelin, että tää oppii ton X-kissorin, ja sitten mä kehitän sen. Mutta... tän jakson lopussa myö löydetään X-kissor TM. Jolloin mä facepalmasin aika pahasti. No, ei me levelattu tota kuin yksi leveli eteenpäin, ettei se sinänsä ollut paha, mutta oli oikein, että okei, nyt Rampi muistaa, että se pitää kehittää 35 levelissä. Ja tos muuten näette, että Eviolite on ton ihmeen Evolution Stoneen englanninkielinen nimi. Ja itse asiassa enää toi ei tee sille mitään, koska Evolution Stone auttaa niitä, jotka ei ole kehittynyt ollenkaan. Tai, ettei ole vikas muodossa. Rockslidey, X-Kissoriin ja kaikki siistiä. Ja... ihan mieletön defense, hyvä attack. Siis tää on mun lemppari Pokemoni. Ainakin tällä hetkellä. Ihan mieletön kaveri. Ja täällä näitä matseja kyllä riittää täällä paikassa. Montahan täällä oli? 2. Eikä mä näköjään ois leikattu tätä matsia. Okei, sieltä tulee Yamask. Mennään, kurkataan sen kohdalla. Yamask. Joo, heitä tuon toisen muodon nimi on Gofagrigus. Aika erikoinen nimi. Mutta ei valita. Ihan siisti. Et on se ainakin parempi kuin niinku... No, jotkut muut, et on täällä niinku jotain aika radikaaleja nimiä nähty. Ja nyt varautukaa yllätykseen, että sieltä tulee joku uusi Pokemoni seuraavaksi. Golett. Ja tästäkin päästään puhumaan paljon. Tai mä en ollut sinä edes... No, näette sen ihan kohtiin puhutaan sen jälkeen lisää siitä.
Ja se onkin sen jälkeen ihan sairaasta aikaa, kun ei tule enää uusi. Oh, siinä se on! Gullet, eli tommonen äijä-robotti, jolla on ihan hullu attackki. Ja noin defenset ja HP on kanssa ihan jees, mut special attack ja speedia nyt on mikään sen. Ei oo hänen laji. Ja me otetaan tänne Gullet, eli on se mun Serebi aina auki samalla, kun mä nyt selostan näitä läpipelujaksoja. Se päättämättä Iron Defensee. Eli nostaa se defensee. Hoi hitto, mikä spoileri, että et olisi tiennyt muuten mitenkään, että mitä tuo Iron Defense tekee. Joo, eli siis se toinen muoto on Golurk, jos sit ketjut on mun kunnon Transformersi. Ja mun mielestä näyttää, että siinä mahas olisi Varion naama, jota on löyty turpaan. Että se on ihan tolleen sekasin tossa. Ja toi taitaa olla, kun jotkut näistä Pokemoneista oli näiden amerikkalaisten suunnittelemia, niin ainakin se jätski oli. Ja itse vissiin myös tää. Mä en oo ihan varma, mut saattoi olla. Että joku voi varmistaa, jos tietää. Ja jos ihmettelee, että minkä takia tää hahmo tökkii tolleen, kun se menee eteenpäin. Tää tuli niin paljon villejä, että mä leikkasin ne pois. Ei, villejä, lol. Ei, siis villi Pokemon. Noniin. Eli tää on tää robotti. Mä en oo kertoa sen tyyppejä. Se on Ground ja Ghost. Eli täältä tuli tosi paljon ghosteja. Ja Ground Ghost on tosi siisti yhdistelmä. Mä en oo vielä kokeillut tota kertaakaan. Ja mä itse asiassa oikeastaan innostuin tosta niinku vasta siinä kohtaa, kun mä lähtin tässä läpipeluun. Siis tässä jaksossa. Et en mä ollu silleen ajatellut siitä hirveesti mitään. Mut nyt tää Serebi päättää jäätyy aika mielenkiintoisesti. Tää lataa tosi hitaasti. Niin katsotaan hetki matsia. Sen takia mä näytin tän matsin. Oli, että mä tajusin, että rantavahdin jokainen isku on superi tohon Litwickiin. Ja tää Ancient Power on superi, Brine on superi, Crunch on superi ja Aguajet on superi, eli sille ei ole oikein mitään sanomista. Noniin, nyt päästiin tähän Golurkkiin. Ja sillä on hyviä abilityjäkin. Noniin, katsotaan mitä se oppii. Elikkä siis sillä oli toi miehekäs attack ja sitten toi defenset on kans ihan jees. Oh, sillä saa melkein 400 HP, jos aloittaa täysillä. Noniin, eli täältä saa Shadow Punchin, joka on kyseisellä herralla stabbia, koska se on ghost. Sitten Iron Defense, Mega Punch, jos haluaa vaan miehistellä. Sitten Dynamic Punch. Eikohan niitälle saa No Guardin Dreamworldista, eli kaikkien iskojen accuracy on 100. Silloin kannattaa mättää tätä Dynamic Punchia silleen niin kuin non-stoppina. Sitten on Nightshade, en kyllä tiedä miksi haluaisi laittaa sen. Sitten, ei vaan eihän kurselteen, Ghostel kurse on ihan perseestä. Sitten on Heavy Slam, joka on Steel-tyyppiä, ja mitä isompi painoero Pokemonella on, sitä enemmän tätä elämää. Eli jos meillä on nyt tää Golurk, mä tehdään se Diglettiin, niin son, you're gonna get raped. Joo, eli sille ei oo niinku mitään sanomista. Ja sitten Earthquake ja Hammer Armi ja Focus Punchi ja saatella näkee Ice Beaminkin ja Thunderboltin ja hirveästi kaikkea spesiaalia, ei tää tee niin mitään. Nyt saa Returnin, sitten rantavahti käärä leveliä yrittää oppia just kursseja, kun sit puhuttiin. Sitten Low Sweep, tää on uusi fyysinen fighting-tyypin isku, 60 base poweria vähentää pakosti vastustajan speedi, ainakin näin mä olettaisin. Ja koska tää on hidas, niin se voi olla ehkä ihan kannattavaa. Tai sitten vaan hakkaat ihan täysin Dynamic Punch siellä naaman sisään, niin ei tarvi enää, ei se on väliä enää, että kumpi on nopeampi. Joita on Rock Polish, jossa haluat olla nopeampi. Ja sitten on Gyroballia, koska tää on hidas. Ja sitten on Stone Edgeä ja Rock Slidea. Ja tälle saa, itselle saa Flyn. Se on ihan, ei itse mä muuten puhunut kauan tästä robotista, on ihan käsittämätön. No mut sit näette, että näistä on oikeesti, näistä riittää puhuttavaa. Kohta meille tulee vielä yksi uusi vastaanäköjä. No, ehti just käymään läpi. Itse saa Strengthinkin, koska mä oon ainakin ruvennut opettamaan in-gameissä niinku oikeastaan kuttia lukuun ottamatta. Ja tietysti joku flash näet ihan. Mut siis niinku Strength ja Fly ja Surf ja nää, niin opettanut ihan tiimiläisille, koska Strengthissä on kuitenkin ihan hyvät tehot. Ja esimerkiksi mun pelasin, hoittu nyt pitää puhua tästä. Eli täältä tulee tää joku ylikasvanut Luvdisk, jolle on liimattu tollaset siivet. Ja sillä on ihan sairas HP. Ja
en mä oikein muuta hyvää tosta edes keksi. No nyt tossa. Katsotaan kuinka paljon sille oikein voi tulla maksimissaan. Mutta oli siis toinen Luvdiskin toinen versio. Mitä ei? Sille saa 534 HP:ta maksimissaan. Mut sit kaikki muu on ihan kuraa. Koska se oppii niin paljon special attackkejä. Ja itse se special attack ei nouse edes 200, vaikka se vetää täysille. Niin sinne on mitään järkeä. Joo, ei tää oppi mitään kivaa. Ainoa hyvä, mitä tää oppii, on Wish. Koska... No niin, ennenhän se oli, että... Wish paransi puolet sen Pokemonin HP:stä, joka on silloin sisässä. Niin jos sä käytit vaikka Blissillä Wishin, ja silloinhan puolet HP:stä oli ihan sairaasti, koska silloin yli 600 HP. Itse vaihdat vaikka ton Metapodin, ja se vaikka 20 HP, niin silt parantuu vaan 10, koska se on puolet Metapodin HP:stä. Mut Blackissa ja Whiteissa se Wishin parannus määrä katsotaan siitä se kuka käyttää Wishin, niin sit se katsotaan. Eli kun ton Alomomolan HP voi olla yli 500, niin se parantaa silloin 250 siltä toiselta. Eli tää tarkoittaa sitä, että Blissistä tulee vielä ylikäytetympi, kun sitä ei niinku muka vielä olisi muuten käytettykään. Ja nyt näiden Uroskuoren matsissa se ei niinku nautti kritikaali ilman, kun se olisi ollut niinku mitään. Niinku osuit sä. Kattokaa miten vähän tuo takedown on. Oh, bring it on, man. Niin ei muuten tällaisista miehekkäistä pokemoneista tuli mieleen, että The Rohanite-ilta tuli terveisiä with love. Eli joo, yks mun katsojista ja olen ottanut wifi-matseja ja jutellaan tosi paljon mielessä ja ei pureudu siihen enempää, koska en usko, että Rohanite haluaa, että pureudutte häneen. Ja toi oli hyvin väärin sanottu, mutta äkskin sorvi myös tölöön bisnekseen ja... Ei ollut vielä viimeinen matsi täällä tornissa. Sieltä täytyy revive. Ja oiskohan meillä vielä jotain mielenkiintoista katsottavaa. Me ollaan puhuttu ihan melkein koko jakso pelkästään näistä Pokemoneista, mitä tässä on tullut vastaan. Paitsi siitä Alomomolasta, koska me vaan ignorattiin se aika kylmästi. Ja sieltä tulee Swoobatteja, ja mä itse asiassa tätä olla toinen tässä jaksossa. Mä halusin näyttää ne molemmat, koska ne on niin huonoja, että mä en tajua, missä mä otin sinne Steamiin. Oikeastaan vaan sen takia, että mä ehkä halusin Psyhickiä vähän ja Flyn, mutta Fly olisi ollut tuolla kaikille vielä ihan huono. Kun ei se tee spesiaalita kellekään mitään, niin mitä ihmettä se tekee Flylla? No, menee pois. Se on oikeastaan... Voisi opettaa Flyn sille mun lentopalvelulle siellä boksilla, että se voi lentää pois eikä tule ikinä takaisin. Ja tuossa on ton Gootin toinen muoto. Tuo on ihan yhtä ruma kuin ne on kaikki muutkin. Sille on tullut jotain korua jo, eli se on kasvanut vissiin 13-vuotiaaksi, että se on ruvennut nyt vaatimaan enemmän se vanhemmilta, ja... Nyt me lyyään itteämme, koska ollaan sitten... Ei, mä en haluu nähdä tuolla sitten facepalm! En mä tiedä, kuuluuks toi. No joo. Verkkovirto! Ja nyt tulee muuten aika hirveet tamaket verkkovirralle. Mä haluaisin... en mä muuten edes jakson näyttää tyhmää Goottia, mutta että mä ammutaan signal beamia. Ei auta. Sieltä tulee Flatteria, eli meidän Special Attack nousee, ei paha ollenkaan. Mutta me saadaan Confusing, eli voi perse. Ja nyt sieltä, muistatte varmaan, että sieltä on tulossa toi... mikä ihme, Future Sight. Nyt me otettiin Confusion lämä, me otettiin Psyshock lämä. Ja hit Future Sight lämä, eli me otettiin hirveet Triple Kill. Ja sinne meni verkkovirta. Mä sen halusin sille leveli, koska ei siihenkään mene enää niin kuin kovin kauan, että se kehittyy. Ja nyt esimerkiksi Grandikin on jäänyt ihan leveleesi jälkeen, kun Uroskuorki painelee jo 3000 levelissä. Tää on, johon näköjään rantavahtiakin 3 leveliä huonompi. Mut joo, tälleen nyt on niin kiireessä olla leveliä, koska tuo seuraava sali on Flying. Ja tää on jo vikan muoto, kun mä haluan. Ja tuolta meinasin missään yhden kamaan. Täällä on Shadow Claw. Ja tän voi varmaan opettaa esimerkiksi tolle Grandille. Ja todennäköisesti varmaan opettaankin ton Baitin tilalle. Koska... Ja tästä... Heti kun mä pääsin tänne ylös, ja piti tulla tommonen... Ja se pilas kaiken. Ja tästäkin tuli vissi joku 4 villiä. Ja sit mä leikkasin ne pois. Ja... itse asiassa... katsotaas nopeesti.
Simmisage. Eli voiko se oppii Shadow Clavin? Täällä on siis tää salijohtaja, joka selittää meille, että se näki sen, että sillä oli hyvä näkö, koska se oli bongannut sen Pokemonin ja se oli oikea, sit se oli syöttänyt sille Max Reviveen ja tota kelloa kun soittelee, niin käy kaikkee tosi ihanaa ja ei, mitä ihmettä, eikö ei tää ei ole ladannut vielä, juppi tää Shadow Clavin ja siinä on 10 tehoa enemmän kuin Byteissa, joten voitais ihan hyvin opettaa se, että no miksei, koska se on kans superi näihin psyhikkeihin ja ghosteihin aivan niin kuin Byteikin, joten en usko, että siitä koituu meille mitään haittaa. Paitsi että sit me ei osata enää normaaliin, paitsi että sit me laitetaan niille turpa vetää seed bomb. Ja nyt mä olisin, että okei, lol, nyt lähdetään pois täältä. Että laitetaan, okei, laitetaan escape rope. Okei, jonkun pari minuutin etsimisen sen jälkeen mä myönsin itselleni, että okei, mulla ei ollut niitä. Ja siis mun piti kävellä tuon koko torni alas. Ja tuolta olisi voinut myös lentää, mut mulla ei ollut flightakaan, koska mä just äsken haukuin tuon lentopallon. Mutta on se silti niin kuin ainakin se eka muoto huomattavasti hauskemman näköinen kuin tämä Zubat. Että sitten saa kyllä palkinnot. Ja nytten äsken soittaa sieltä jotain ja häläpäläpääpävää, en mä tiedä. Ja et se sanoo vielä jo, että sekin on ollut kouluttaja ja tie kivaa ja se on katelin. No miksei lähde joku reissu, et en mäkään sinne nyt enää takas tullut ikinä. Ja sieltä tulee vielä tämmönen pellekaveri, jolle on itse asiassa annettu aika radikaali nimi. Nää on harlekiineja. No en mä tiedä, onko se itseasiassa mitään radikaali. Ainoastaan no varhammereissa harlekiinit on, se vetää tämmöisissä trikoisella laseraseilla siellä, jos se näyttää suhteellisen sairaan. Joo, eli sillä oli toi Emolga, se oli ennen Emonga, niin se mätti hirveästi Doble-tiimiin, niin me tarvittu osua siihen. Mut sit loppujen lopuksi Uroskuori veti sen Rockslidella, vaikka Rockslidin osumistarkkuus olisi maksimissa. Elikkä tästä näkee, että Uroskuoreen voi luottaa, et kattokaa nyt, että se vaan nauraa tosta, ei tunnu missään, vaikka se on... En mä itseasiassa olisi hirveästi vissiin parantanut sitä tän jakson aikaan, en ainakaan myönnä. Niin ja nytte, no niin. Nyt löytyy X-Kisor, kun me oikein vartavasten opetettiin se Uroskuorelle ja level, tai keitettiin se leveli myöhemmin. Mut joo, elikkä tonne kun olisi jatkanut, missä mä äsken just haettiin toi X-Kisor, jos päästyis niinku seuraaviin kaupunkeihin ja seuraaviin haasteisiin ja näin edespäin. Mutta seuraavaksi me aloitan sinne salille. Itse asiassa mä olin varma siinä kohtaa, kun se äiskä soitti siinä. Se on sanonut yli jotain, että meppäs nyt sinne salille, että siitä ei ole saanut mennä. Mut kyllä sit vissiin saa, mutta nyt meitä ei kiinnosta. Koska mä haluan päästä ounaan sen flying salit, mä voin kouluttaa taas sinä, että mun muita ketkä ei oo superia siellä. No niin, nyt kikkaillaan tää loppuaita-systeemi ja tiputaan tonne vahingossa ja saadaan 3 villiä matsia sieltä oikeesti. Noniin, ensi jaksossa Mistratol sityn salin muroon.